Idun Minerals-tuotteita on helppo käyttää. Pohjusta meikki levittämällä ensin kosteusvoidetta ja anna sen imeytyä kunnolla. Käyttäessäsi tuotetta ensimmäistä kertaa, puhkaise ensin neulalla muutama reikä muovisuojukseen. Kaada pieni määrä meikkivoidetta pakkauksen kanteen. Kääntele ja pyöritä sivellintä reilusti niin kauan, että meikkivoide on imeytynyt siveltimeen. Levitä meikkivoidetta kasvoille kevyin, pyörivin liikkein. Levitä ohuelti niin kauan, että saat haluamasi peittävyyden. Muista, että jo pienikin määrä riittää hyvään lopputulokseen. Idun Minerals meikkivoidetta löytyy 6 eri sävyä. Mikaelalla on vaalea iho ja hänen meikkivoidesävynsä on saaga. Tasoittaakseen ihon väriä valitsee Mikaela vihreän Idegran peitevärin, joka peittää kooperoosaa, ruusufinnejä, auringon polttamia sekä pinnallisia verisuonia. Keltainen kulviiva peiteväri peittää tummat silmänaluset ja tasoittaa ihon sävyn peittäen samalla ihon virheellisyydet sekä pinnalliset verisuonet. Idun Minerals-puuterit ovat läpikuultavia, jotka sopivat kaikille lukuun ottamatta erittäin tummaa ihonsävyä. Puutereita on 2 eri sävyä, ja niillä on eri käyttötarkoitukset. Toora antaa kiiltävälle iholle mattapinnan, ja Tyyrä kauniin hehkun väsyneelle ja kalpealle iholle. Idun Minerals maapuuteri sopii kaikille ihotyypeille. Sävy muistuttaa auringon aikaan saamaa kevyttä päivetystä. Maapuuteria tarvitaan vain pieni määrä täydelliseen lopputulokseen. Puuteri levitetään Idun Minerals puuterisiveltimellä kevyesti nenälle, otsalle, leukaan ja poskipäille. Idun Minerals poskipunaa levitetään posken korkeimpaan kohtaan ja iho näyttää raikkaalta koko päivän. Poskipunaa voi käyttää myös huuliin. Poskipunia löytyy 3 eri sävyä. Ihon oma sävy määrittelee itselle sopivamman sävyn. Jos ihon sävy on kellertävä tai kultainen, kutsutaan sitä lämpimäksi perussävyksi. Jos oma sävy on kylmempi, lähellä sinertävän tai roosan sävyä, kutsutaan sitä kylmäksi perussävyksi. Ihon tavallisin sävy on lämmin perussävy. Seuraavat 6 mallia näyttävät, mitkä sävyt sopii millekin iholle. Mikä sävy sopii sinulle parhaiten? Idun Minerals,
Next Generation Mineral Cosmetics.